Moro, kuka siellä? Miska, mulla on sulle tehtävä. Jos uskallat ottaa sen vastaan. Niin se laskeuspullo. Just se. Aha, okei, joo, mä halusin vaan varmistaa, että me ollaan katsoa samalla sivulla. Joo, totta kai, kyllä mä ymmärrän. Mahtavaa, jes. Moikkelis, moi. Pus. No, luuri korvaa. Tää pulla. Kuvaksi. Tervetuloa ihmiset päivitettyyn Miskan keittiöön. Laskeuspullot. Ne on pullia. Ne on aika pieniä. Tehdään niistä isommat. Eli tänään tosiaan pointtina on tehdä mahdollisimman suuri laskiaispulla. Tää saattaa vaikuttaa silleen semihelpolta keissiltä verrattuna esimerkiksi tohon tikkariin tai suklaalevyyn. No ehkä joo, mutta mä en oo ikinä tehnyt pullia. Enkä mä edes oo kovin suuri laskiaispullien ystävä. Ainoa hyvä osa siinä pullassa on se kerma ja hillo. Ja ne raesokerit siinä päällä. Miksi mä teen tän? Eli päivän suunnitelma. Tehdään semmonen perus pullataikina, mut vaan mennä kauppaan. Jos pullaa ei kohota, niin siitä tulee kova kuin korppu. Tästä syystä mä tarviin jonkun, tiedätkö, tarpeeksi ison astian, mihin mä saan sen taikinan kohoamaan, jotta siitä oikeesti tulee semmoinen kuohkea ja hyvä. Ja jos mä tekisin kohotusastian silleen, että mä ottaisin pari tämmöstä ja sitten laittaisin ne näin. Jos mä teen tästä pohjataikinan ja tästä kansitaikinan, ei me varmaan noitten lisäksi oikein tarvita enää muuta kuin jauhoa, voita, maitoa, hiivaa, kananmunaa, sokeria, kardemummaa, kuohukermaa, mansikkahilloa ja raesokeria. Noniin, sitten. Tää vähän pulla. Mä oon arvioinut, että tähän meidän pullaan menis about 50-60 normaalikokoista laskiaispullaa, niin käytännössä mä oon nyt vaan ottanut perus laskiaispullaohjeen ja tehnyt siitä isomman version. Ainoa mikä mua tässä nyt huolettaa on se, että mitä tolle uunissa tapahtuu. Koska jos on liian korkea lämpötila, niin se palaa vaan päältä ja sit pysyy löysänä sisältä. Jos se on liian matala lämpötila, niin sit tulee vaan semmonen kova korppu. No turuhan sitä enempää jaaritella! Lähdetään leipo! Ihan aluksi sekoita hiiva kädenlämpöiseen maitoon. Mites me lämmitetään maito? Yksi pussihiiva. Kaksi pussihiiva. Ui! Kolme pussihiiva. Eli kolme pussihiivaa maito. Ei, neljä pussihiiva. Kato, sieltä tulee viides. Niin siinä oli kaikki meidän hiivat täällä. Kuusi pussihiiva, mitä? Miksi hiivaa kutsutaan Virossa? Jeesti. Lisää munat, sokeri, mausteet ja osa jauhoista. Neljä eguu. Yeah. Kolme RKL, kardemummaa, sit jauho. Kaksi kiloa jauhoja. Siinä. Lisää viimeisenä huoneen lämpöinen pehmeä voi. Voi. Teemme nyt tän vaivaa tänne vielä. Laitetaan kohoamiskansi päälle. Noin. Ja sit teipataan kiinni. Noniin, meidän pulla on siinä. Sitten tää pitäisi antaa kohoon noin kaksinkertaiseksi, joten siinä nyt menee hetki. Eli eikä tässä muuta kuin vaan, että odotetaan. Aina se kansipala. Koska toi uuni on rajallisen kokoinen, eli siinä voidaan tehdä vaan tietyn kokoinen pulla, niin mä aion tehdä tän kansi- ja pohjapalan eri pullista. Eli tehdään tähän nyt kansipulla. Se on täysin sama resepti kuin toi, mutta vaan vähän pienemmässä skaalassa. Eli sekoita hiiva kädenlämpöiseen maitoon, lisää munat, sokeri, mausteet ja osa jauhoista, sekoita taikinan tasaiseksi, alusta loput jauhot taikinaan, lisää viimeisenä huoneen lämpöinen pehmeä voi. Mä tein tästä nyt puolet pienemmän kuin tosta pohjapalasta.
Mä tein tästä puolet pienemmät kuin tosta pohjapalasta, koska sehän on juttu, että eihän sitä pullaa nyt tasan leikata, vaan että siinä on se hattuosa, joka on pienempi kuin se pohjaosa. Tohon mahtuu 30 normaalikokoista pullaa. Sitten vaan pitää antaa kohottaa tupla kokoiseksi, joten otetaan. Noniin, eli tää on nyt koonnut about puolitoista tuntia, tää on nyt kohonnut about tunnin. Toivottavasti nää on oikeesti kohonnut. The big reveal. Okay. Please oo kohonnut, please oo kohonnut, please oo kohonnut, please oo kohonnut. Oh my, wow, okei. Okay. Oh my god, mikä köntsä. Mä en nyt ihan hirveesti vaivaa tätä, että tätä ei tarvi taas kohottaa sitä puolitoista tuntia. Okei, okay. Nyt on ainakin todistettu, että se nousee. Joten nyt annetaan sen nousta vielä hetki tässä pellillä tän alla ja sitten laitetaan uuni. Normikokoisella pullalla toi pitäisi olla 220 astetta about 10-12 minuuttia. Mä ajattelin, että olisiko 175 astetta ja sitten vähän pidempää se voisi toimia. Kansi taikina näyttää. Mikäs on hänen ongelma? On se kai kohonnut, mutta ei se nyt niinku ihan hirveästi. No sitä oli kyllä puolikas. Näin. Lit. Nyt noitte pitäisi antaa vielä hetken kohoa, joten... Otetaan. Näin, mä en jaksa ottaa, lähetä vaan tekemään. Voitele pullat munalla, ripottele pinnalle raesokeria. Voitelumunat. Yksi egu, kaksi egu. Tää on nyt oikeesti ratkaiseva tekijä. Tää voi epäonnistua aivan täysin tuolla uunissa. Tää voi jäädä niinku aivan raaks. Tai sit tää voi palaa sille aivan tiekkö karrelle. Pullaan siinä. Sitten. Laitetaan uuniin. Oi saakeli. Ja pullat. Uuniin. Oh, olisiko mitä laittaa toi vähän alemmas? Sitten mä kasvin. Noin. Ok. Sit vaan venataan. Katsotaan mitä tapahtuu. Pulla on ollut nyt 26 minuuttia uunissa. Mä laitoin 11 minuutin jälkeen ton uunin lämpötilan 220. Katsotaas. Oh Jesus, okei. Okay. Jos pintaa kattoo, niin toi on valmis. Mut mä tökkään nyt tällä, että onko se sisältä myös valmis. Kyllä se vielä on vähän, on se tuolta ihan keskeltä vielä vähän raaka. Onneksi mä leikkaan tosta ton päällikerroksen ainakin pois tosta ylhäältä, niin se ei haittaa, se vähän burnaa tosta päältä. Mä otan penkin tohon, että kohta kun lähtee toi palohälytin soimaan, niin ainakin saa nopsaa kiinni. Pulla on ollut 50 minuuttia uunissa. Nyt oikeesti se alkaa näyttää siltä, että jos se on yhtään enempää, niin se palaa. Nyt mä todella toivon, että se on nyt valmis. Se on 50 minuuttia ollut. Ui saa kyllä. Please, ole valmis. On se edelleen vähän kosti. Tai sinun on pakko antaa vielä hetki olla. Voi hitsi. Mä todella toivon, että tässä ei mene niin kauan. Pulla on ollut tasan tunnin uunissa. Nyt, jos koskaan, se on valmis. Yes! Se on valmis! Miten mä saan tätä pois? Oh my god. Joo, Jesus. No tässä on se hyvä puoli, että tää on pohjapala, niin mä voin tosta slicea ton kaikista palaneimman pois. Ok. Mä en ajatellut, että tossa menee ihan noin pitkään. Siinä on egut. Totta kai pulla ei ole pulla ilman raesokeria. Aikaa on kulunut 45 minuuttia. Kansi on valmis. Jesus Christ. Kyllä se vähän ehti näköjään tummuu. Vähän. Pullan puolikkaat on tuolla ulkona viilentymässä. Tällä aikaa väännetään vähän kermaa. Kuten Mannerheim sanoi 1845-luvulla, kermat tulille. Ok. Kermat on siinä. Sitten! Me ei enää tarvii täyttää meidän pulla. Mä nyt slaissaan tästä pohjapalasta pienen kerroksen pois.
Kyllä se tossa näyttää aika hyvältä. Olisiko siinä? Nyt se näyttää siltä, että se on ikään kuin yksi pulla, joka on slaissattu. Tai ainakin vähän enemmän. Mitäs tää maistuu? On muuten pulla. Sitten enää kermat päälle. Nyt tää lisää kermaa vaatii. Lisää kermaa! Nyt alkaa olla semmoset kuule kermamäärät, mistä niinku meitsikin tykkää. Toinen tärkeä raaka-aine, hillo. Tursota sitä hilloa, poika. Miltä maistuu, kun lätkäsee tähän vähän tätä? Ja sit lätkäsee tosta, kato vähän vielä hillornaa. Ai ettien että, se on hänessä. Paitsi enää puuttuu kansi. Tässä kyllä tuli vähän tummempi kuin mitä mä olisin toivonut, mutta se oli joko tää tai sitten, että keskiosa ihan raaka. Karsinogeenikerrokset pois päältä. Laskiaispullalta puuttuu enää hattu. Ja sitten luomus on valmis. Ja nyt, hyvät ihmiset, laskiaispulla on valmis. Ah! Siin se on. On se vähän kärsineen näköinen, mutta näin tapahtuu, kun yrittää skaalaa asioita isommaksi. Tärkeintä, että se maistuu hyvältä. Hyvät ihmiset, miljoonat sanoo, että sitä ei voida tehdä. Miljoonat väitti mulle vastaan, mutta mä todistin ne kaikki vääräksi. Hyvät ihmiset, tässä on maailman suurin laskiaispulla. Se on vähän kärsineen näköinen. Maailman suurimman laskiaispullan statsit on seuraavat. Tämä pulla halkasia 41 senttiä ja korkeus noin 18 senttiä. Tämä pulla itsessään sisältää noin 90 normikokoisen laskiaispullan verran pullaa. Tässä pullassa on 34 368 kaloria ja se painaa vähän yli 11 kiloa. Mutta jos mä vähennän tästä noin slicet, mitä mä otin irti, niin tässä on about 32 000 kaloria ja tämä painaa noin 10,5 kiloa. Maailman suurin laskiaispulla. Tehkää parempi. Tehkää isompi. Mä toivoin, että ei olisi ihan näin mustunut, mutta maku ratkaisee. Ai että, se on kaunis, se on hieno ja se on pulla. Ja mulla on nälkä. Vaikka mä voisin syödä tämän pullan itse ihan niinku ilman mitään ongelmia, niin mä kuitenkin päätin hommata itselleni kaverin syömään tätä pullaa. Tää on se henkilö, jota te olette kaikista eniten toivonut näille videoille syömään näitä mun luomuksia. Hyvät ihmiset, mennään toimittaa pullaa. Moro. Moro. Onks sulla nälkä? No on. No mennään syömään. No niin, me ollaan saavuttu tänne Pynnösen palatsiin. Tässä on maailman suurin laskiaispulla. Älä anna ulkomuodon hämää. Tuoksuu oikein hyvälle. Mitä tummempi pulla, sitä enemmän rakkautta. Se on se niinku nyrkkisääntö. Mä katsoin, että sä oot pari vuotta sitten tehnyt semmosen laskiaispulla-haasteen, missä oli niinku 10 000 kaloria. Joo. Ja siinä sul meni about puolisen tuntia. Mitä veikkaat oikeesti, että tosta menee? Yksi kolmasosa. Okei. Okay. Kelaa, kuin paljon jengi on oikeesti nyt kysynyt, niin, että mä oon tässä ja me syödään yhdessä tää juttu. Että jos me ei nyt saada tätä syötyä, tätä koko pullaa, niin vuosisadan pettymys. Vuosisadan pettymys, ihan oikeesti. Onko sä valmis syömään? Mä toin sulle puukon, että sä voit leikata sen meille valmiiksi kahteen osaan. Mä ajattelin, että me leikataan pullaa eikä tapeta hirviä, mutta ehkä me voidaan tällä. Vedäks mä tästä jotenkin? Tää on yleensä se seksikkään kohta ruokavideoissa, kun se. Oi, seksipaljastus. Seksi vau. No, lähetäänkö me sitten syömään? 3, 2, 1, go. Leuka menee sijoiltaan. Tää oikeesti sisältä yllättävän hyvin onnistumista. Mahtuis suuhun. Tää on niinku paljon se on mennyt aikaa? 3 minuuttia. Tiedätkö, mulla on semmonen fiilis, mä en syö tän jälkeen enää ikinä laskiaispullaa. Mullakin. Sä katot sitä pullaa ihan kun se olis tehnyt sulle jotain todella pahaa. Tässä ei enää maistu se hakkaus. Ei maistu. Katsokaa meidän ehoa. Tässä on mun puoli, minä. Miten sä oot syönyt niin natis? Mä en oo tommonen barbaari. Mä oon pääkaupunkiseudulta. Totta. Maaseutu pääkaupunkiseudulta. Kyllä, tää kertoi paljon, jos tämmösen leikataan pullaa. Hyvä! Kohta sieltä tulee pullat yle. Paljon sä oot syönyt? Mä oon syönyt tästä alemmastakin jonkun verran. Joo, mä katsoin, että oot sä se kannen syönyt jo. Miten mä nyt niinku vähän sepappaa itseäni? Mä väitän, että sun pitää kokeilla sitä dippaamista. Kilpasyönti dippi.
Oh my god. Itse asiassa toi vähän helpottaa. Nää. No. Jos mä oksennan, jos mä syön yhtään enempää pullaa. 4, 3, 2, 1 Hyvin se meni. Mä en pese kädet. Se oli siinä. Onnistuttiin. Kyllä mä vähän veikkaan, että sä taisit syödä enemmän. Saatan mä syödä vähän se enemmän. Mä oon yllättynyt sit, miten nopsaa tossa tulee se seinä. Ei siinä montaa minuuttia tullut ja sit tuntuu ihan oikeesti siltä, että ei saa enää mitään alas. Oisko jossain 2 minuutin kohdalla alko ähinä? Tää on se mun elämä in a nutshell. Ei nyt ihan koko pullaa saatu syötyä, mutta ainakin yritettiin. Arvosanalla 1-10. Mikä on laskijaspullan arvosana? Jos kuka muu tahansa nyt sen olisi tehnyt ja ilman hakkautta, niin varmaan 2/10. Mut sinulta niin 10/10. Tai 10/10. Kiitos paljon ihmiset. Jos te haluatte, että mä tuun tekemään tämmösen laskijaspullan teille, niin en mä tiedä. Lähettäkää mulle jotain rahaa. 1 000 000 euroa. Kiitos paljon Jesse. Käykää tilaa Jesse kanava, jos ette on vielä sitä tehnyt. Sekin jästit. Me nähdään ensi kerralla. Pistäkää paremmaksi. Pus pus. Nam nam.